Belka Chicken. Ja tänään mä tuun yksi kerta kouluun. Ja moi. Moi. Se on rehtori. Ei haittaa. Täällä on mun luokka. Joo. Ai, mä näyn sen ylhäällä. Moi. Mikä on sun nimi? Mikä on sun nimi? Mr. Panda. Okei, entäs sun nimi? Tässä Uma. Ja mä kiusaan teitä. Okei. Teillä on läksyjä kaikilla ja te voitte nyt mennä ylös ja sen jälkeen te voitte mennä kotiin. No se läksyjä tarvii tehdä kotona. Okei, mä otan mukana. Okei, Ei, mä en tykkään teitä. Mä luulen teitä. Uma, katso mitä mä teen sulle. Vasta. Okei, moi. Katso. Sä tiedät mitä mä oon tehnyt. Mä en tykkään teitä. Mä lyön. Noin puton. Ja satutan. Hei, satuttanne. Mr. Panda, sä tiedät, katso mihin mä heitin. Nyt se Umalla. Katso. Katso, mä heitin hänellä tonne. Mä heitin. Tätä kirjoittaa. Okei, tunti alkaa. Mä kerron opettajalle. Oho, mä teen se Uma kerroman opettajalle. Joo, mä menen heippoa. Hei, opettaja, mitä te se Uma? Mr. Panda ja Belka Chicken kiusaavat mua. Mä kerron heille. Joo. Hyvä. Hyvä. Tilaakaa. Subscribe mun kanavaan. Miksi sä oot pieni? Nyt sano. Subscribe Belka 8. Ei, 28K. Hei, Artem ja Frans, tuuka tänne. Miksi te kiusaatte se Umalla? Men kiusaamme! Hän ei sano BBB ja mä en tykkään sut, se Uma. Se Uma? Mitä? Jälkiistunto. Ei, okei, nyt sä voit. Okei, mä en nyt jälkiistunto. Tuolla on jälkiistunto. Hän meni jälkiistuntoon. Okei, te voitte nyt mennä kotiin. Se mä laitan tänne. Kohta te saatte mennä kotiin. Te voitte nyt mennä kotiin. Okei, mä laitan se tänne. Subscribe Belka Chicken. Okei, mennään kotiin. Joo, mennään. Vai mihin? Sä haluat mennä piknikkiin? Ei, kotiin. Okei, seuraavalla joku muu tyyppi tulee meidän kouluun huomenna. Kuka se on? Kuka hän on? En tiedä. Huligaani. Hän on huligaani. Katso. Mä oon huligaani. Mä lyön teitä. Mä oon lyönyt. Okei, mennään kotiin. Okei, seuraava kerralla tarvitsee mennä piknikin, Mr. Panda. Mr. Panda! Seuraava kerralla tarvitsee mennä piknikin ja oppilas, hänen nimi on joku tyyppi, tulee meidän kouluun. Okei, heippa. Missä sä asut? Täällä. Okei, mä asun tuolla. Katso. Okei, mä asun tuolla. Mä asun niin koulussa. Tuolla on koulu, mä asun täällä. Ja mä tiedän, että hän asuu tuolla. Se Uma. Okei, kohta tarvitsee mennä. Okei. Mä tulen tänne. Okei, heippa kaikille. Mä olen Belka Chicken. Subscribe mun kanavan. Ja heippa kaikille.